Hartsitulostin on meillä täällä tällaisessa vanhassa WC-kopissa ihan vaan ilmanvaihdon takia, koska etenkin puhdistusvaiheessa käytettävä isopropyylialkoholi haisee jonkun verran, niin täältä se ei kulkeudu muualle kerhotilaan se haju. Tää Prusan tulostin menee päälle tuosta napista. Seuraavaksi tarvittaisiin malli, joka täytyy käydä sliceaamassa tietokoneella tuolla kerhotilan puolella. Prusa Slicerissa valitaan aluksi hartsitulostin, eli toi SL1S Speed täältä oikean reunan valikosta. Sitten voi aivan tavalliseen tapaan avata tuon STL-mallin. Tässä tapauksessa se on vähän turha iso, joten käytän noita millimetrejä tuolta, että saan sen sopivan kokoiseksi. Hartsiprinterillä tulostusaika ei oikeastaan riipu siitä, että kuinka paljon tässä alustalla on tavaraa ainoastaan tuosta korkeudesta. Joten voi olla ihan hyvä idea printata vaikka pari kappaletta samalla kertaa siltä varalta, että joku menee pieleen. Periaatteessa voi suoraan vaan painaa Slice Now oletusasetuksilla. Ja tuolta näkee tulostusajan tuolta oikeasta reunasta, tässä tapauksessa 39 minuuttia. Oletusasetukset on se, että se tekee tähän tällaisen jalustan, josta nuo itse kappaleet roikkuu tällaisten ohuitten tukirakenteiden varassa. Tämä on kaikkein paras tapa sellaisille kappaleille, joissa ei ole mitään tasaista pintaa, jonka päällä ne voisi näppärästi seisoa. Tässä tapauksessa voisi katsoa, että miltä näyttää tuo, jos laittaa tuolta pad, niin oletusasetus on below object, niin around object, jolloin siihen tulee vähemmän alle kerrosta. Yleensä tämä on pikkusen nopeampi printata tällä tavalla, koska se vähentää tämän korkeutta, mutta riippuen mallista, niin se voi joko sopia paremmin tai huonommin, että yleensä tällaisissa, joissa on tasainen pohja, niin voi käyttää ilman tuota alustaa. Nämä tukirakenteet yleensä on syytä pitää päällä, koska hartsikaan ei voi leijua ilmassa siinä kohtaa, kun se sitä kovettaa. Joten noin pitää sen vakaana, koska se aina vetää tätä alustaa pois sieltä hartsista ja takaisin, niin muuten helposti irtoaa se kappale tai osia siitä. Sitten kun kappale on suunniteltu ja sliceattu täällä valmiiksi, niin tikku tonne näytön kyljessä olevaan USB-porttiin ja sen jälkeen tuolla Prusa Slicerin oikeassa alakulmassa näkyykin tuonne, että export to SD card. Ja siitä voi vaan laittaa save. Sitten otetaan tikku, safely remove tikku mukaan ja mennään taas printerin luo. Joo, sitten kun meillä on tikulla se sliceattu malli, ei muuta kuin tikku sisään. Tuohon tulee esikatselu ja sitten se sanoo swipe to continue. Eka se valmistelee vähän sen. Noin. Sitten se sanoo, että täytä vähintään 40% kohdalle toi tankki. Tankissa on tuolla takareunassa prosenttiluvut. Vähän himmeellä näkyy. Sen jälkeen tarvitaan hartsia. Sitä on pulloissa täällä monen väristä. Löytyy valmiina näitä kaikenlaisia perusvärejä. Joo. Sitten on myös tällainen värien sekoituskitti, jossa tulee ruuttaa ja kuppia ja
tällainen värikirja, jossa on listattu prosenttilukuja, että minkä verran mitäkin perusväriä sekoitellaan. Se, että sitten kun toi hartsia on kerran käytetty, niin se on ihan käyttökelpoista vielä, mutta ei laiteta sitä tänne uuden kanssa purkkiin, vaan täällä on tällaisia erillisiä pieniä purkkeja, joihin voi laittaa talteen sen käytetyn hartsin. Tässä tapauksessa on valkoista hartsia tässä käytettynä vielä jäljellä ja sitä väriä minä tänään aion käyttää. Laitetaan noin tuonne pois tieltä. Katsotaan, tätä voi purkkia eikä vähän hytkyttää, että jos siellä vähän olisi sakkaantumista tapahtunut, niin sekoittuu. Toi sekoittaa sen automaattisesti sitten tuossakin, että ei sen tarvitse täydellisesti sekoitettua olla. Tässäkin vaiheessa voi käyttää hanskoja jos tahtoo, mutta ei tämä nyt yleensä niin sotkunen vaihe ole tämä pelkkä kaataminen. Tää on vähän ikävää, että näiden tää korkin tiiviste meinaa jäädä monesti kiinni tuohon pullon puolelle. Tässä tapauksessa kippaan tämän kaiken, koska siinä on itse asiassa tässä ei ollut nyt edes sitä 40%, mitä toi sanoi, että tuonne tarvitaan. Te otetaan pullosta pikkusen lisää tätä uutta valkosta. Noin, nyt siellä on jo ainakin 50%. Jaha, sitten ei muuta kuin kansi kiinni. Ja niin tässä vaiheessa kannattaa vielä tehdä sellainen tarkistus, että tämä on kunnolla kiinni tuosta kiristetty tää tulostusalusta ja vilkaista, ettei siellä ole mitään vanhoja roskia jäänyt edelliseltä käyttäjältä. Sitten vaan print. Se tässä näytöllä näyttää, kun se käy noita alustusvaiheita läpi. Nyt se sekoittelee tuota hartsia, että se olisi tasaisesti. Ja sen jälkeen alkaa varsinainen tulostus. Se kerros kerrallaan valottaa tuota. Ja näytöllä näkyy jäljellä oleva aika tässä tapauksessa 34 minuuttia ja joka kerroksen toi valotusajastin ja miten se homma etenee. Verrattuna noihin tavallisiin 3D-tulostimiin, niin tässä ei kauheasti katsomista ole, koska kaikki tapahtuu tuolla vellovan hartsin alla. Eli se kappale alkaa ilmestymään näkyviin vasta sitten ihan printtauksen loppupuolella. Nyt on viimeiset 10 minuuttia printistä jäljellä ja jos tarkkaan tuolta raosta kurkkii, niin näkyy, että kyllä ne kappaleet on pysynyt tuossa tulostusalustassa kiinni. Ja jotain suunnilleen oikean näköistä sieltä on tulossa, mutta ei sitä vieläkään kunnolla näe. No niin, valmista on tullut. Tuossa nyt näkyy vastatustiedot, että 10 millilitraa meni tuota hartsia ja 36 minuuttia meni tuohon hommaan. Ja kannenkin voi avata. Tuolla nähdään, siellä ne meidän kappaleet roikkuu. Seuraavaksi tuleekin se hartsitulostuksen työläämpi vaihe eli jälkikäsittely. Siinä täytyy puhdistaa kovettumaton hartsi pois tuosta ja muutenkin laitteet takaisin käyttökuntoon puhdistaa. Ja sitten täytyy laittaa noin jälkikovettumaa UV-valoon, jotta toi pinta, joka on nyt vielä vähän pehmeä, niin kovettuu lopullisesti. Aine, jota tässä jälkikäsittelyssä ja puhdistuksessa käytetään,
on isopropanolia. Se ei ole mitenkään merkittävästi myrkyllistä, mutta päänsärkyä sen huurut voi aiheuttaa. Joten omavalintaisesti voi hankkia henkilökohtaisen kaasusuodattimen. Esimerkiksi nämä Bilteman on ihan riittävän hyviä. Maksaa jotain alta 20. Tärkeää on varmistaa, että siinä on orgaanisille liuottimille sopiva kaasusuodat, niin se on se, mitä tässä hommassa tarvitaan. Hanskoiksi riittää ihan tällaiset ohuet nitriilihanskat. Ja suojalaseja löytyy puutyötilasta esimerkiksi. Jos haluaa, niin voi käyttää jotain suojaessua, mutta ei tässä niinku oikein tehtynä mitään roisku. Että suojalasitkin on enemmän varmuuden vuoksi. Ensimmäinen, mitä aletaan tekemään, on ton printin putsailu. Sitä varten on tää toinen laite tässä vieressä. Sen virtakytkin on pikkusen hankalanpuoleisesti tuolla laitteen takana oikeassa reunassa. Se mitä tää laite tekee, niin siinä on UV-valot ja sitten siinä on tämmöinen pyöritin ja sitten siinä on kuivatuspuhallin. Ensimmäisessä vaiheessa käytetään pyöritintä ja sitten täällä puhdistusaltaan sisällä on tällainen magneettinen sekoitin, joka sitten tulee pyörittämään isopropanolia. Sitten täältä löytyy tällainen kori, joka mahtuu siihen pyörittimen päälle. Tää alusta täältä lähtee irti, kun tuosta mustasta nupista vähän kääntää, niin sitten sen saa liutettua. Ja siinä on yleensä pikkusen tällaista hyödyntämiskelpoista hartsia vielä, jonka voi koittaa läppiä tonne jos saa, mutta eipä sitä yleensä niin paljon ole, että sitä siinä kauheasti hukkaa menisi. Sitten voitaanko aikaa laittaa tämän tulostimen kannen kiinni, ettei toi hartsi turhaan pölyynny tai muuta sotkeennu, kun tässä sählätään. Nyt pitäisi saada nämä kappaleet pois tuosta alustasta ilman, että rikotaan niitä tai muuta. Noin, ensimmäinen lähti ja tipahti tonne kippoon. Ovainenkin tipahti sinne. Voidaan laittaa näitä kaikkia pestäviä vaikka tähän odottamaan. Täältä lattialta löytyy tällainen käytetty IPA-tonkka, jossa on siis isopropanolia, jolla on jo aiemminkin pesty näitä. Sitä kannattaa käyttää tässä vaiheessa, kun tarvitaan isompi määrä, ettei kulu turhaan puhdasta IPAa koko ajan kauheata määrää. Voidaan vaan kipata tonne noitten kaiken päälle, mitä täällä nyt on tuolla. Sen verran, että ne meidän varsinaiset kappaleet peittyis, mutta samalla voidaan huuhtoa noista välineistä kaikki, mikä tällä tavalla tuosta helposti lähtee pois. Täältä löytyy talouspaperia, niin ei laiteta noita välineitä tonne nyt turhaan pyöritykseen, vaan pyyhitään niistä nämä isoimmat pois. Kun sen huuhtelee tuosta IPAlla, niin nämä on jo lähes puhtaita ja sitten vielä kun kuivaa sen paperilla, niin tää on täydellisen puhdas, valmis seuraavaa käyttöä varten. Voidaan laittaa toi
tulostusalusta takaisin paikalle, työnnetään tuonne päälle ja kiristetään. Se saa olla siellä. Ja tästä lastastakin otetaan ylimääräiset liat pois. Noin. Nyt täällä korissa on nämä meidän 2 kappaletta valmiina puhdistussykliä varten. Eli työnnetään tämä astia tänne pidikkeeseen tässä puhdistuslaitteessa ja kannen voi siihen laittaa päälle, niin ei turhaan haihdu sitä tänne, eli vähemmän huuruja haisteltavaksi, ei sillä muuta merkitystä ole. Täältä näytöltä löytyy ylimpänä vaihtoehtona washing, eli pesu, ja se siitä käynnistyy. Se 4 minuuttia tuossa pyörittelee noita kappaleita, tai siis isopropanolia siellä kappaleiden ympärillä. Siinä ajassa suurin osa siitä hartsista irtoaa. Sillä välin me voidaan laittaa toi käytetty hartsi tänne käytetyn hartsin pulloon. Tietenkään ei sekoiteta eri värisiä hartseja, eli tähän valkoisen pulloon laitetaan valkoinen ja sitten jos on toista väriä käyttänyt, niin toivottavasti löytyy vielä tyhjä pullo sille. Mieluiten nämä olisi tällaisia tummemman sävyisiä pulloja, mutta eihän täällä valoja pidetä päällä silloin kun täällä ei olla, niin hätätilanteessa vähän mikä vaan pullo, kunhan se merkkaa selvästi, että mitä siinä on. Esimerkiksi käytetty virvoitusjuomapullo kelpaa kyllä. Tää hartsitankki täältä tulostimesta lähtee näillä 2 peukaloruuvilla irti. Niitä saa vähän matkaa pyöritellä. Ne on aika pitkät ruuvit. Ne voi nostaa siitä sivuun. Kun kaadetaan hartsia takaisin tuonne säiliöön, niin käytetään tällaista suppiloa, jossa on siivilä. Niin jos sinne hartsin joukkoon on päätynyt joku palanen siitä tulosteesta tai tukirakenteesta tai muuta, niin se suodattaa sen pois. Kipataan vaan tosta reippaasti. Tässä on näppärää olla näitä papereita laskualustaksi. Sitten kun on näitä kaikenlaisia välineitä alkaa kiertyä, joissa on hartsia. Koitetaan, ettei sitä liikaa joka paikkaan päätyy. Se on vaan tahmeelta ja sen takia ärsyttävää. Noin, siellä on käytetty hartsi valmiina seuraavaa käyttökertaa varten. Yleensä kun on tuosta valuttanut, niin eipä siinä helposti irti saatavaa olekaan paljon. Että mutta mitä enemmän saa paperilla pyyhittyä roskikseen näitä hartseja, niin sen kauemmin se IPA säilyy niin kuin riittävän puhtaana näihin pesutarkoituksiin. Siksi kannattaa näitä. No niin, juuri sopivasti tuli toi pesuohjelma valmiiksi. Tässä kohtaa kannattaa miettiä, että onko nämä hanskat kuinka likaiset. Jos tuntuu, niin voi vaihtaa hanskat tai ihan vaan pyyhkiä kädet.
ravistaa, niin isoimmat nesteet tippuu. Noin. Tässä heti haistaa, että tuolta alkaa ipaa haihtumaan. Sen takia mä tykkään itse pitää siinä kannen päällä aina, kun ei tarvitse ottaa tai laittaa sinne mitään. Seuraava vaihe on se jälkikovetus, mutta sitä ennen kannattaa yleensä poistaa nämä tukirakenteet näistä, koska tuonne tukirakenteiden väliin jää helposti kovettumatonta hartsia, ja sitten kun se kovettuu jälkikovetuksessa, niin se tarttuu siihen kappaleeseen tietenkin. Joten tässä vaiheessa, kun poistaa nämä tukirakenteet, niin siitä saa kaikkein sitä siisteimmän lopputuloksen. Voisi näinkin laittaa tonne kovettumaan, mutta se ei välttämättä tule ihan niin siistiä lopputulosta. Nämä on aika helposti irtoavia nämä tukirakenteet. Joskus ne saa ihan vaan rapsuttelee, mutta ehkä varminta on pikkusen sivuleikkureilla avittaa sitä irtoamista. Sitten voi sitä alkaa täältä taivuttamaan irti. Sen saisi tästä ihan vaan pitämällä. Joo. Noin. Tässä on tukirakenne. Tässä on itse kappale. Ihan kaikkia pikku jämiä ei ole pakko tässä kohtaa vielä irrottaa, mutta ne kyllä tosta lähtee, kun sormellakin pyyhkäisee. Sitten sama homma tälle toiselle kappaleelle. Tukirakenteita ei ole mitään tarvetta enää kovetella, säilytellä, joten roskii vaan. Sen jälkeen meidän kannattaa vielä tehdä ihan pieni loppuhuuhtaisu näille kappaleille ennen sitä kovetusta. Niin, ja tuohon on vielä jäänyt pieni palo tukirakennetta. Tällaiset lähtee huomattavasti helpommin ennen sitä kovetusta kuin sen jälkeen. Joo, nyt ei ole enää tukirakenteita ylimääräisiä. Otetaan täältä tää suihkepullo, jossa on kanssa ihan vaan ipaa. Ja sumutellaan se kauttaaltaan, niin lähtee kaikki loput jämät siitä. Sen jälkeen se voidaan laittaa valmiiksi tonne alustalle. Prusan omissa ohjeissa sanotaan, että nämä vois huuhtaista lopuksi vedellä, mutta itse en näe siinä mitään tarvetta, että tämä puhtaalla ipalla huuhtominen on tehokkaampaa, koska toi hartsi ei kuitenkaan kunnolla liukene veteen. Siinä on kai tarkoituksena vaan säästää ipaa huuhtelussa, mutta ei tuosta sumutuspullosta sitä nyt paljon tarvitse sumuttaa, että nämä saa ihan hyvin huuhdeltua. Täällä tosiaan valoa tulee tuolta ja tuolla pohjassakin yksi ultraviolettivalo. Tähän keskelle ei kannata näitä laittaa, koska siinä ei ole noita reikiä, eli koittaa sijoittaa kappaleet tänne reunalle, jos se on mahdollista. Jos on niin iso kappale, ettei se onnistu, niin sitä voi käännellä ja ajaa ton sitten uudestaan ton kovetusohjelman.
Eli seuraava vaihe, mikä täällä nyt sitten tää ehdottaakin, niin on drying kautta curing, eli kuivatus ja kovetus. Ja siitä vaan käyntiin. Aluksi se kuivattaa sieltä ylimääräiset ipat pois. Ja sen jälkeen se laittaa ne UV-valot päälle ja alkaa kovettamaan. Joo. Sillä aikaa voidaan tehdä nämä puhdistustoimenpiteet loppuun. Sitten voi tarkistaa täältä printeristä, että onko jonnekin pikkusen loiskahtanut tippoja hartsia ja kuivata ne pois, jos sellaisia näkee. Mulla on tapana tehdä tällä tavalla, että käytän tätä samaa kuin oli hartsin kanssa käytössä, tää suodattimellinen suppilo, niin kippaan tän ipan siitä lävitte. Sillä tavalla se suodatinkin puhdistuu tästä samalla. Ja myös jos ipan joukkoon on jäänyt jotain pieniä kappaleita, niin eivät turhaan mene tonne tankkiin asti. Tähän ipaan kertyy pikkuhiljaa hartsia, että sitä jollain tiheämmällä suodattimella ehkä jossain kohtaa koitetaan suodattaa pois, jotta tämän uusiokäyttö tehostuisi, mutta tälleen perusprinttailussa niin se vaan kaadetaan ton karkean suodattimen läpi takaisin tonne. Pohjana on tää sekoitin, otetaan se erikseen. Noin. Tyhjäätään sen tonne sivuun. Tässä vaiheessa yleensä tää suppilokin on aika puhdas, että pyyhkäisee vaan sieltä. Jos sinne on pientä jämää jäänyt, niin sitten se on ihan hyvä. Mutta alkaa olla aika lailla kaikki tästä irronnut. Tai siis haihtunut noin ipanjämät. Laitetaan se nyt sitten tonne paikalle. Täällä printerissä on tosiaan toi valotuksessa toimiva LCD-näyttö tuossa tankkia vasten. Niin sinne niiden väliin ei pidä ipaa jäädä juurikaan, koska sieltä se haihtuu hyvin hitaasti. Sen takia pitää toi tankki tossa erillään, kunnes se on ehtinyt kuivahtaa. Noin. Tuo itse printeri on valmis seuraavaan käyttökertaan. Ei muuta kuin virrat pois. Kansi kiinni. Nyt ei enää hanskoja tarvita. Kaikki pitäisi olla puhdasta ja kovettunutta. Samaten kaikki ylimääräiset paperit pois. Jos tuossa on jotain likaa, niin pyyhkäisee sen. Ja millainenkas on lopputulos? Koska tuolla kun se jotain jämää pyyhkästää se vielä puhtaaksi, niin on seuraavakin mukava käyttää. Joo. Niistä tuli sen näköisiä, kun suunnitelmassakin oli 3D-mallissa. Näissä on pieniä näitä
niissä on ollut ne tukirakenteet kiinni, mutta niitä saa rapsuteltua esimerkiksi veitsenkärjellä hyvin irti, jos ei mennä tälleen sormin rapsuttamalla lähteä. Joo. Ei siinä sen ihmeempää. Tällainen on tää hartsitulostimen käy.